tällä videolla. Tervetuloa Jimin uuden videossa Jimin top 5 parhaimmat temput. Top 5 on tintititi. Top 5 on ihmisen istuetta, anda taas mennä maahan ja tiedä, itse olekin tosi hien. Top 4. Ihmisen nouta pallon ja tuoda takaisin. Aina ei annakaan takaisin, mutta osaa kuitenkin. Tässä näemme, kun me saatiin palloa Jimiltä. Mainos. Et tule tilan Jimin kanavaa. Olet niin kuin Jimi ja tilaa kanava. Kiitos. Top 3. Jimi osaa pelata jalkapalloa. Hän on vähän niin kuin Mampe. Sitäkin parempi. Kastelua tätä pallon käsittelytaitoa. Hän ei anna sitä vaikka miten yrittäisi. Tässä nähdään Jimin kuljetusta. Todellinen Neymar tai Mampe, miksi todennäköisesti haluaa kutsuakaan. Top 2 on Jimi osaa mennä. Jimi osaa mennä vartioimaan aina kun pitää. Ja jos menet pihalle, niin me tulee katsomaan. Tässä näemme Jimin tempo, mutta Jimi ei osaa tulla takaisin tuoda. Jimi pitää aina nostaa. Tuo pyttönen, mikä tulee, mikä on. Jimi osaa hypätä sohvalta sohvalle. Kuinka hienoa. Kiitos, että katsoit. Kiitos videosta.